Duuriasteikon rakenteesta johtuen C-duurissa ei tarvita sen enempää ylennys- kuin alennusmerkkejäkään. Jos lähdetään C-stä kvinttejä ylöspäin, päästään sävellajiin, jossa on aina yksi ylennysmerkki enemmän. Eli C-duuri, G-duuri, D-duuri, A-duuri, E-duuri, H-duuri, fis-duuri ja sis-duuri. Alennusmerkkiset sävellajit taas saadaan, kun lähdetään C-stä kvinttejä alaspäin. C, F, B, S, As, Des, Ges ja Ses. Samasta syystä myös ylennysmerkit kirjoitetaan kvintteinä ylöspäin. Mutta että ne mahtuisivat viivastolle, välillä pitää mennä kvartti alaspäin. Fis, sis, gis, dis, ais, eis, his. Ja alennukset B, S, As, Des, Ges, Ses, Fes. Tästä näkyy, mitkä ovat ylennykset. Fis, sis, gis, dis, ais, eis, his. Ja toiseen suuntaan alennukset. B, S, as, des, ges, ses, fes. Sävellajit kootaan usein kvinttiympyräksi. Ylimmäksi C-duuri ja A-molli, jossa ei ole yhtään etumerkkiä. Sitten G-duuri, E-molli, D-duri, H-molli ja niin poispäin. Aina 7 etumerkkiin, siis duuri aismolli asti. Ja alennukset toiselle puolelle lisääntyvän alennusmerkkimäärän mukaisesti. Näistä on keksitty myöskin lorut, jos ne on helpompi opetella. Ylennysmerkkiset sävellajat Gideon, David, Aatomi, Eeva hyppäsivät fissestä sissään. Eli jos haluaa tietää, montako ylennystä on A-duurissa, Gideon, David, Aatami, se on listalla 3. Siinä on siis 3 ylennystä. Ja alennusmerkkiloru fiksusta boksista esiin astuu despotti, ges ja ses. Eli kun ges on 6., siinä on 6 alennusmerkkiä. Kvinttiympyrä on tähän on kirjoitettu duurin nimen perään aina myöskin se rinnakkainen molli, jolla on sama etumerkintä. Rinnakkaismolli on aina terssiä alempana kuin vastaavan merkkinen duuri. Tarkemmin sanottuna pientä terssiä alempana. C-duuri A-molli, G-duuri E-molli, D-duuri H-molli, A-duuri. Ja sen rinnakkainen ei ole sitten F-molli, vaan fis-molli, koska A-duurissa on F korotettu. Samoin alennusmerkkisissä F-duuri D-molli, B-duri G-molli, S-duuri C-molli, As-duuri F-molli ja niin edelleen.